Kuusamosta. Alkepa. Tervetuloa mun mukaani tänne Luvia Laitakariin, Ankor ja Motor Show, Sea-Dog MC järjestämää tapahtumaa. Sea-Dog MC viettää tänä kesänä 10-vuotisjuhlallisuuksia ja on jonkun aikaa jo viettänyt tämmöisiä drive-in bileitä. Katsotaan vähän, miltä täällä oikein näyttää. Mä käännän tämä kuvaruudun hiukan toiseen suuntaan, niin nähdään, mikä on homman nimi. Noin. Tämmöseltä näyttää täällä. Ankor Motors, Luvia Finland. Täällä on hienoja moottoripyöriä, hienoja autoja, hienoja ihmisiä. Porukka on tullut pilvi pimeä taas. Niin Heinosen komia kädillä. On hyvää ruokaa, juomaa, kavereita. Täällä ihanan suulista löytyy sitten tatuointia, pinstripingia, käydään hiukan kurkkaamassa. Yritetään vähän ottaa pituudet pois. Ja mennäänkö ihan nollaan sivusta? Joo. Sulla kypärä ei ole. Ei tehdä. Kierretään täältä rannan kautta. Tänne on ensimmäiset saanut autonsa parkkiin hyvin tänne perälle. Tästä täältä löytyy hieno komia punainen korvaari aina. Luvia Laitakari, tämä tapahtuma on tänään nyt ainakin kello 16 asti. Tänne kannattaa lähteä pikapikaa katsomaan. Täällä on ihan normi. Tavallisia ihmisiä. Kaunuksen saa jättää tonne portin ulkopuolelle, mutta erikoisen jenkil pääsee sitten perille asti ajelemaan. Tämmönen tapahtuma on alkanut 12 tänään. Eli paikka on jo ammuttuna täyteen, mutta vielä mahtuu. Vielä mahtuu syömään hyvää ruokaa, juomaan, ostamaan komeita teepaitoja. Kypäriä on myynnissä ja ajovarusteita muutenkin.
Joo. Mä sanoisin, myös Verstas moottorikahvilla omalla osastollaan täällä. Tänään on vielä kuultavana live-musiikkia jossakin vaiheessa. Sekä iltapileet. Kolme bändiä ainakin on esiintymässä iltapileissä. Se onko toi porukka, jossa katso sitä, miten ahot on tehty. Niin, myyjä voi sanoa sille ihmiselle, että ei kokeillaan tuottaa, mutta siis ei toimi. Sille myydään se, mitä se niinku ensimmäisenä lähtee ostamaan. Joo, hyvä. Hei, tuo talo päällä. Joo. Hei. Tuo tuolla on semmosia autoja. Ei ne ajakkaako yhden kerran kesässä? Rauman poika ja sopperi. Eli tämä tapahtuma on kaikin puolin ilmanen sen, kun vaan tulee paikalle. Se on eri asia sitten, mitä ostaa ja soppailee täällä. Täällä on kaiken näköistä tavaraa kyllä myynnissä. Siinähän on erikoinen. Tapahtuma on tietysti tässä aivan Luvia Vaitakarin veden rannassa. Tämän pitemmälle ei enää pääse, ettei pysy jalat kuivana. Kyllä, tänne vaan. Myös kopterilehti on tullut omalla osastollaan tänne. Jaha. Kokemäen pojat tuli omalla ryhmällä. Ville siinä peruuttaa.
Olipas jollain hieno Mustangin tuossa äsken tuossa punainen. Joo, ennen minua. Se on todella hänen. Pääsee ja tänne tuolla ihan rantaan asti tuolla vesimoottoripyörilläkin, vesi eteillä. Näköjään on tullut. Verkkokaupat esimerkiksi löytyy. Okei. Okay. Joo. Tosi kätevä. Tarina tällä kertaa, eli porukkaa tulee ja menee koko aika. Tää on semmonen näyttely, drive-in näyttely vaihtuvalla kalustolla. Kontti rupee olemaan täynnä, mutta porukkaa tulee silti koko aika lisää. Tää on ainakin kello 16 asti auki, mutta täytyy se tarkistaa vielä tohon ja laita se sitten jälkikäteen tohon osoitteeseen joo. Okei, Luvia Laitakari, Ankkosen Motor Show, tervetuloa. Pistän poikki.